Mersu. Jaha, päivä. Ruvetaanpas vaihtamaan tuon lisäjarruvalotaan nyt. Nyt ruvetta. Mitenköhän tämä lähtee? Varmaan tuon nipsuja otellaan, napsuja irti. Tuotosta ei ole varmaan tarvittu milloinkaan. Mersut ei tielle jätä nimittäin. Ne jättää vaikka pihja. Pientä mättehän siellä on. Nuo pitäis vie pahin kerraksi. Ruvetaanpa kahtoon. Lähtisikö nämä vaikka basaaralla vai millä näitä saisi näitä nipsuja irti? Pitääkö nämä ottaa kokoon noin? No, hänellä. Tähän kai on semmonen oikeekin työkalu olemassa. Arvatkeepa onko mulla semmoista. Ei oo. Jos nämä ei kerran niin särkys. Kaikki. Sammuttaako tämä nyt mitä näette? Ja sammuttaa. Jospa se ei nyt niin lämpiä ole. Ja ajattelin, että on joulu niin lähellä, niin mulla on joulupukkisukat jo jalassa. Eikö se ruppa jo olemaan lähellä? Tuli nimittäin tänne se. Se. Se lisäjarruvalo. Eikä tullut veholta eikä mistä semmosista vaan. Kiinasta. Sieltä sop niitä. Mersunni osa. Mersunni osi. Eihän se varmaan ihan yhtä laadukas ole. Toiminnanko tois? Tuolla olisi tuolla syvennyksessä. Milläs nuo osu? Noihin pitää olla jo joku vekooti. Oottakke. Saasko sen puukolla toimittua? Vaikka nätisti. Voi paska. Tuolla. Mitäs kai se tuo? Vähän on tiukan nuuri. Kyllä. Pihi. Joo, mitenkä liian nämä...
Tuosta on minä sen paskas puristus, jos ei muuta. Tuolla. Se on vähän yhden särettu. Sitten jotain torksia olisi tullut. Torksia. Mitenkä ne nämä mersuvideot? Kiinnostanneko nämä kettä? Mikä se nykyään immeisiä kiinnostamista? Mitäs tuppelat ne nuo? Onko tätä kaikki jo? Eikö se tämä kuitenkin? Tuota nyt tarvinnut irran. Tieltähän me jo päästetään käsiksi. Käsiksi siihen jotain. Jotain niin sanottu. Ei. Tai sitten ei. Miten tämä ehtä? Oi perstaa. Tollos ruuvittu. Näin helppoko. Kuvaanko minä toisella kameralla vähän niin näkyy. Kahden kameran taktiikalla. Video. Eli tuolla näkyy ruuvi. Onko siellä 4 ruuvia? Tuo. Sieltä nää pitäis irrata. Pro meininki. Tuo vähän kyllä ees ja tuossa. Eiköhän. Kai sinä on uudessa ruuvit. Omat ruuvit. Tämäkin minun on pitänyt uusata niin kauan kuin tämä aato on mulla ollut. Olisiko se tuotu? Oho, nyt se tuo rupesi kirittää. Mitenkä se takaisin? Mitenkä tämä poistit tässä? Tuollaiset lipaaret, lipressi lipaaret.
Niitä pitäis vähän aikaa pohtia. Miten tippuu kyllä tuolla? Mitäs? Kai sinä on tulossa. No mikä siellä aistaa? Tuo jo aika haper olo. Mä en varmaan näin pitänä irrottaa. Siis tila on niinku... Pistok. Minnekäs ne joutuu ne? Lämpärät. Onko ne tiellä jos? Taas tippua tuonne väliin. Olokkaan siihen. Ja sitten uutta. Uutta putkea. Käypikö sitten teillä pistoke? Pistoke. Vaan sen toka. Mennäänkö tämä nyt ihan se kun painella tänne? Pitääkö näitä löysätä näitä ruuhia? Sitten kirastaa ruuvia vähän. Ristipääset vähän renkulla aloiset on. Mä varmaan riittää se kirri tuon peltiä vasta. No kynnet. Tähän työ nyt niin jämmittää. Huhhuh. Taittaahan keleimu poikki. Kahtokkeepa, tuninkia on nyt. Nyt tuunasin kuule perhana mersu.
tummennettu jarrua. Ei varmasti on niinku lain puittes. Mä en tuoma kiinni. No on kyllä yökke. Pelloskos. Milläs me jarrua polehti? Jalaa. Liekkö palana? Minä en kyllä näe. Mille minä pootin sitten? Että näkisit itekin kameerista. Perkele, sehän paljon. No sehän paljon. Ja ladythän siinä on niinku on alkuperäisessäkin. Eikä tässäkään kyllä mitään merkintöjä ollut. Että onpa hieno. Joo, kukas nämä sop nämä kaikki kelemut paikalla? Nämä saatana. Vittu kun niitä on niitä. Minnekä niitä tippu nyt niitä? Kilinä nyt kuuluu jostain. Niitä vanahoi raapoika. Missähän vitus? Ai, nyt ei oo minnekä näin. No, ootkaapa missä on. Siellä vähän kiliin. Kokeilemaan vielä kiraasta. Kirriin se yli. No, ei se kyllä kiinni. Jospa se siellä pysyy. Mitenkäs tämä? Vaihdetaanhan välillä kuvakulumia niin kuin ammattilaiset. Tuo on niinku tuo alla, no minkä alla? Tuo, ei tuo piti mennä. Tuo alla, tuo. Tuo, tuon. Mennäs tämä vaan, onko tämä niinku mitenkään? Oo, minä revin vähän rakitsikin. Mitenköhän lähtenyt?
tuo tuluppa jo. Syö se tuoti osa. Syö se. No ruuvit tuolta nuo. Sitten näitä nasturia. Tuohon me katkaistiin tuota. Eikä tuokka ole oikein. Joo. Jääköhän mitään. Ja sillä joku varmaan tarkkana on. Ei nui. Hei. Tuo jää kyllä huonosti tuo. Tuo pitäis irti jotain nissua tuo. Minkälainen lerppa tämä on? Joku lerppa sen. Vieläkö kuvaa kamera? Taittaa kuvaa. Pääs aloittua, kun pistää tosiaan nuo näytöt kiinni. Tähän paskoo sillä linssissä. Yks hävisi. Yks hävi. Yks. Saiskos tämä takaisin? Hajoonuhan tuo tuo. Tuolta on murtu. Tää vähän olta alkuperäinen tila. Tuolla on yksi. Yksi. Tuokki on päin perse. Noin. Tuolla niitä jossain kolissa. Niitä ei olisi tarvinnut niitä ruuvia aakkoon. Sitten kun olisi vaan löysenä, niin se olisi pieni. Enpä arvannut. Onko kaikki?
Nyt kuulostaa ohi ajavat autot vähän omituiselta, kun ei ole tiellä ennen asfalttia. Jyrsivät tänne poikki. Onko kaikki kiinni? Joo. Kyllä. Ei, turha remontti. Joo. Lyödäänpäs kontti kiinni ja katso tätä. Tippuuko se helvetti? Hehehe. Eipä tippu. Niinku irvottaa tuolta, mutta kyllä sillä tiivistekin välissä on. No sehän on semmo. Yhittähän niin vaan näkyy. On yökki. Tuo on vähän väkisellä revin näköinen. Eihän se olisi tarvinnut kun noita painattua niin tuota. Mutta enpä osaa. No siinäpä on tuninkin mersu nyt. Nyt on tuunattu mersu. Ja hyvin pölissä on tuo tie nyt. Käymäpä kahtomassa, miltä näyttää tie. Tuommoinen tiehän se oli silloin. Tai hiekkatiehän tämä oli silloin. Kun meikäläinen pikkupoikana tänne on muuttunut silloin 80-luvun alkupuoltahan se on ollut. Hiekkatiehän tämä silloin oli. Sittenhän ne piälysti se. Joku hetki siitä, kun muutettiin. Ne varmaan ajatteli, että tuleva tupettaja. Tupettaja nyt muutti, niin pitää sille asfaltti pikitiesua. Mä näin jyrsi sen helvettiin siitä. Ja sittenpä ne tässä syksyn mittaisen pielystyttävät kuitenkin. Että suohaa uusi pikitie. Öljysora. Kyllä muuten pölyissä tuo tie, vaan hyvä jumala. Oikein mukavasti. Onneksi on nyt se kuivas rumpu, niin saa pyykit kuivata tuota rummussa, niin ei tarvii pihalla rummuttaa niitä, eikö kuivatte tuolla pölyn seassa. Kyllä näkyy nyt aaringossa, miten se pölyissä. Voi hyvä isä. Nurmikin olisi tuossa leikkauskunnossa. Eipä on nurmi näin tuuhana kasvana tuossa kyllä vuosi, kun ei ole palana tosiaan. Tälle kesse. Tulehän kissa tänne. Tulehän käymään tielle. Stella, tule. En tule kahtata, mitä se tuolla. Sieltä kun minä jolokottelen tulla. Jolokottelen tulla niin hienosti. No terve. Mitäpäs tällä vanha kissa. Vanha kissa, emäkissa. Emäkissalla on vähän karva irti. Sinua kun ei hirveästi harjaa sua. Kumma kissasta ei saa silittekään oikeastaan kuin ulkona ollessa. Ei se sisällä halua silitykseen lähteä. On pihalla se sitten tullaan. Silittäkääpä. Vanha kissa. Joo. No mersu on nyt tuunattu. Olen iloinen. Mersu. Herättämässä mä rippeitin, niin ei jää jalaa. No se on semmonen ihan kivuuttomasti kyllä menisin. Ei ollut Kiinassa kallis. Ei kannata Veholta ehkä ostaa. Eiköhän se asiansa aja. Ei ollut iso homma loppujen lopussa sitten. Joo.
Eipä siinä, palaat tuohon asiaan. Eiku hei.